15 helppoa keskustelua suomeksi. Hei ja tervetuloa Simple Finnish Stories-kanavalle. Tänään meillä on todella hyödyllinen video sinulle, joka asut Suomessa tai valmistaudut ykitestiin. Opettelemme 15 tärkeää arkielämän keskustelua. Harjoittelemme esimerkiksi sitä, mitä sanot hätätilanteessa, miten toimit uimarannalla ja kuinka teet reklamaation kaupassa. Ota mukava asento ja kuuntele. Aloitetaan. Osa 1. Hätätilanteet ja ongelmat. Keskustelu 1. Sairauskohtaus kadulla. Hätäkeskus. Hei, tarvitsen apua. Täällä on tapahtunut onnettomuus. Yksi vanhempi mies kaatui juuri kadulla. Tänne tarvitaan ambulanssi nopeasti. Mikä on tarkka osoite tai sijainti? Olen Kalliossa, Helsingissä. Olemme Vaasankadun ja Fleminginkadun kulmassa, aivan ruokakaupan edessä. Onko mies hereillä? Pystyykö hän puhumaan? Ei pysty. Hän on täysin tajuton. Hän löi päänsä asfalttiin ja täällä on vähän verta. Hengittääkö hän? Katso, nouseeko ja laskeeko hänen rintakehänsä. Odota hetki, niin katson. Kyllä, hän hengittää, mutta hyvin raskaasti. Selvä. Ambulanssi on nyt matkalla sinne. Älä siirrä häntä. Voisitko pysyä hänen luonaan siihen asti, että ambulanssi tulee? Kyllä, minä jään tähän odottamaan. Kuinka kauan siinä kestää? Ensihoitajat ovat siellä aivan muutaman minuutin kuluttua. Soita heti uudestaan, jos tilanne muuttuu. Keskustelu 2. Uhkaava tilanne metrossa. Hätäkeskus. Kuinka voin auttaa? Moi, olen metrossa matkalla itään päin. Täällä on hyvin aggressiivinen mies, joka huutaa ja uhkailee matkustajia. Missä vaunussa olet? Ja millä asemalla metro on juuri nyt? Olemme ensimmäisessä vaunussa. Ohitimme juuri Sörnäisten aseman. Seuraava asema on Kalasatama. Näetkö miehellä asetta? Onko hän lyönyt ketään? En näe asetta, mutta hän potkii penkkejä ja on erittäin arvaamaton. Ihmiset pelkäävät ja yrittävät pysyä kaukana hänestä. Selvä. Lähetämme vartijat ja poliisipartion Kalasataman asemalle vastaan. Pysy rauhallisena ja siirry tarvittaessa seuraavaan vaunuun. Kiitos paljon. Yritämme siirtyä toiseen vaunuun, kun metron ovet aukeavat. Voitko vielä kuvailla, miltä mies näyttää? Hänellä on musta nahkatakki, punainen pipo ja iso reppu. Hän on ehkä noin 30. Kiitos tiedoista. Apu on pian paikalla. Keskustelu 3. Reklamaatio vaatekaupassa. Moi! Kuinka voin auttaa tänään? Moi. Ostin tämän neuleen teiltä 2 päivää sitten. Huomasin kuitenkin eilen kotona, että sen hihassa on reikä ja sauma on purkautunut.
Voi harmi. Katsotaanpa. Oletko ehtinyt käyttää tai pestä neuletta? En ole. Siinä on vielä tämä alkuperäinen hintalappu kiinni, kuten näet. Aivan. Tämä on selvä valmistusvirhe. Sauma ei ole kestänyt. Onko sinulla kuitti tallella? Kyllä, tässä on kuitti. Ostin tämän perjantai-iltana. Kiitos. Haluatko mieluummin uuden, samanlaisen neuleen, vai haluatko rahat takaisin? Meillä on näitä vielä 1 kappale varastossa. Ottaisin mieluummin rahat takaisin, kiitos. En ole aivan varma, kestääkö se toinenkaan neule. Ymmärrän täysin. Laitatko maksukortin tähän maksupäätteeseen, niin teen hyvityksen. Summa näkyy tililläsi parin päivän sisällä. Hienoa! Kiitos paljon nopeasta avusta. Eipä kestä. Pahoittelut vielä kerran vaivasta ja mukavaa päivän jatkoa. Keskustelu 4. Korttien sulkupalvelu. Korttien sulkupalvelu. Asiakaspalvelija Pekka puhelimessa. Hei, lompakkoni varastettiin juuri äsken ravintolassa. Minun täytyy sulkea pankkikorttini välittömästi. Todella ikävä kuulla. Hoidetaan tämä heti kuntoon. Saisinko henkilötunnuksesi? Kyllä, se on 1 5 0 6 8 5 viiva 1 2 3 A. Kiitos. Nimelläsi on 2 korttia. Visa Debit ja Visa Credit. Suljemmeko molemmat? Kyllä, molemmat olivat siellä lompakon sisällä. Suljen ne molemmat. Selvä. Kortit on nyt pysyvästi suljettu ja poistettu käytöstä. Kukaan ei voi enää maksaa niillä, joten rahasi ovat turvassa. Onneksi. Olin todella huolissani. Voinko tilata uudet kortit teidän kauttanne nyt heti? Uudet kortit pitää valitettavasti tilata oman pankin asiakaspalvelusta tai verkkopankin kautta. Minä voin vain sulkea kortit. Ymmärrän. Teen sen heti kotona. Muista myös tehdä varkaudesta rikosilmoitus poliisille. Sen voi tehdä helposti netissä. Kiitos neuvosta. Teen senkin heti, kun pääsen tietokoneelle. Kiitos avusta. Osa 2. Kesä ja vapaa-aika. Keskustelu 5. Uimarannalla. Anteeksi. Voisitko katsoa hetken aikaa minun tavaroitani? Menen tuonne veteen uimaan, enkä halua jättää laukkuani yksin rannalle. Totta kai, minä voin katsoa tavaroita tästä penkiltä. Mene vain rauhassa. Kiitos paljon. Se auttaa. Oletko muuten ehtinyt jo uimaan? Onko vesi kovin kylmää? Olen käynyt uimassa ja vesi on yllättävän lämmintä tänään. Varmaan noin 18 astetta. Mutta tuolla kauempana se tuntuu vähän viileämmältä. No, 18 astetta kuulostaa ihan riittävältä minulle. Tulen takaisin noin 10 minuutin päästä.
Selvä. Pidän tavaroistasi huolta. Nauti uimisesta. Keskustelu 6. Grillaamassa. Moi, onko tässä grillissä vielä tilaa parille makkaralle? Minulla on tässä vain pieni paketti. Terve. Joo, tähän mahtuu hyvin. Laita makkarat tuohon grillin nurkkaan vain. Nuo meidän pihvit ovat valmiita noin 10 minuutin kuluttua. Kiitos, todella ystävällistä. Käyttekö te usein täällä grillaamassa? Kyllä, tämä on meidän vakiopaikka aurinkoisina päivinä. Täällä on yleensä mukavaa porukkaa. Asutko sinäkin täällä päin? Oletko sinä asunut täällä lähellä pitkään? Muutin tähän viereiseen taloon vasta viime kuussa, joten vasta tutustun tähän alueeseen. Tämä on todella kiva puisto. Tervetuloa naapurustoon. Kyllä täällä viihtyy, varsinkin kesällä. Keskustelu 7. Sporttibaarissa. Jalkapallon MM-finaali. Anteeksi, saako tähän pöytään istua? Kaikki muut paikat näyttävät olevan täynnä. Totta kai. Istu vain. Täällä onkin aikamoinen tunnelma tänään. Kumpaa joukkuetta sinä kannatat tässä finaalissa? Olen seurannut koko turnauksen ajan Argentiinaa, joten kannatan heitä. Messi on huikea pelaaja. Entä sinä? Minä olen Ranskan puolella, joten meillä taitaa olla pieni taistelu tässä pöydässä. Haha, no niin taitaa olla. Mutta pääasia, että tulee hyvä peli. Onko tämä muuten ensimmäinen kerta, kun katsot MM-finaalia täällä? On joo. Yleensä katson kotona, mutta halusin kokea tämän fiiliksen muiden kanssa. Onhan tämä aivan eri asia, kun porukka huutaa yhdessä. Keskustelu 8. Kirpputorilla. Hei, tämä takki on todella hienon värinen. Onko tämä aitoa villaa? Terve. On se. Se on 100% merinovillaa. Se on lämmin ja todella laadukas. Se näyttää tosi hyväkuntoiselta. Mitä pyydät tästä? Hintalapussa lukee 15 euroa, mutta voin myydä sen 12 eurolla, jos ostat sen heti pois. Lähtisikö tämä 10? Minulla on tasan 10 käteistä mukana. No, 10 käy. Osta pois vain, se on hyvä takki sinulle. Kiitos paljon. Tämä tulee todella tarpeeseen syksyllä. Osa 3. Liikenne ja asiointi. Keskustelu 9. Bussipysäkillä. Anteeksi, tiedätkö, meneekö bussi numero 20 Kamppiin? Tämä aikataulunäyttö on kokonaan pimeänä, enkä näe reittejä mistään. Hei, kyllä menee. Näyttö taitaa tosiaan olla rikki, joten minä katson aikataulun ja reitin sovelluksesta puhelimestani. Hienoa! Mitä sovellus sanoo? Milloin seuraava bussi on tulossa? Olen menossa tärkeään tapaamiseen ja pelkään, että myöhästyn. Sen pitäisi olla täällä noin 5 minuutin kuluttua.
mutta keskustassa on iltapäivisin usein ruuhkaa, joten bussi voi olla hieman myöhässä. Selvä. Hyvä tietää. Osaatko muuten sanoa, voiko bussikuskilta vielä ostaa lipun käteisellä? Ei valitettavasti voi. Kuskilta ei ole voinut ostaa lippuja enää pitkään aikaan. Onko sinulla HSL-sovellusta tai matkakorttia? Ei ole kumpaakaan, koska asun toisessa kaupungissa ja olen täällä vain käymässä. Mutta minulla on pankkikortti, jossa on lähimaksu. Voinko käyttää sitä? Kyllä voit. Kuskin vieressä on kortinlukija. Laitat vain kortinlukijan lähelle, niin laite veloittaa lipun hinnan. Se on todella kätevää. Loistavaa. Kiitos paljon avusta. Tuolta se bussi taitaakin jo tulla. Niin taitaakin. Bussi numero 20. Hyvää matkaa. Toivottavasti ehdit tapaamiseen ajoissa. Keskustelu 10. Löytötavaratoimisto. Moi! Hukkasin eilen avaimeni. Tulin kysymään, onko joku mahdollisesti tuonut niitä tänne löytötavaratoimistoon. Moi. Katsotaanpa. Osaatko sanoa yhtään missä päin ja mihin aikaan hukkasit ne? Luulen, että ne tippuivat taskustani joko metrossa tai Helsingin päärautatieasemalla eilen iltapäivällä, ehkä noin 5 aikaan. Selvä. Meille tulee juuri sieltä todella paljon avaimia päivittäin. Voisitko kuvailla avainnippua vähän tarkemmin? Siinä on yhteensä 3 avainta. Yksi iso ja hopeinen Abloy-avain kotiin ja sitten 2 pienempää avainta. Toinen pyörän lukkoon ja toinen kuntosalin kaappiin. Oliko avaimissakin jotain erityistä avaimen perää? Se auttaa meitä tunnistamisessa. Kyllä oli. Siinä on sininen kuntosalin muovinen avainperä ja sen lisäksi pieni puinen karhu. Puinen karhu. Odota pieni hetki, minä tarkistan heti tietokoneelta. Joo, metron siivoja on löytänyt juuri tuollaisen avainnipun eilen illalla. Käyn hakemassa sen tuolta takahuoneesta. Ovatko nämä sinun avaimesi? Kyllä ovat. Nuo ovat juuri ne. Voi mikä helpotus. Minä ehdin jo huolestua, että joudun tilaamaan uuden lukon kotioveen. Hienoa, että ne löytyvät näin nopeasti. Tarvitsen sinulta vielä henkilöllisyystodistuksen. Tästä menee myös 5 euron säilytysmaksu. Tässä on ajokorttini. Ja voinko maksaa tuon 5 euroa pankkikortilla? Kyllä vain, korttimaksu käy oikein hyvin. Keskustelu 11. Pyöräkorjaamo. Moi! Pyöräni kumi on puhki. Eturengas on täysin tyhjä. Enkä pysty ajamaan pyörällä ollenkaan. Tervepä terve. Katsotaanpa vähän. Joo, se on tosiaan aivan litteä. Näyttää vahvasti siltä, että sisäkumi on mennyt rikki. Meidän täytyy vaihtaa se uuteen.
Selvä homma. Osaatko sanoa, paljonko se suunnilleen maksaa? Uusi sisäkumi ja itse vaihtotyö tekevät meillä yhteensä 25 euroa. Se on melko nopea toimenpide. Se ei kuulosta pahalta. Haluaisin vielä kysyä, voisitteko samalla tarkistaa myös pyörän jarrut? Ne pitävät kovaa vinkuvaa ääntä, kun jarrutan alamäessä. Totta kai, minä merkitsen sen ylös. Tarkistetaan jarrut. Se voi johtua vain liasta. Tai sitten jarrupalat ovat kuluneet loppuun. Jos joudumme laittamaan kokonaan uudet jarrupalat, se maksaa 15 euroa lisää. Sopiiko se sinulle? Kyllä sopii. On todella tärkeää, että jarrut toimivat kunnolla, varsinkin nyt, kun liikenteessä on niin paljon muitakin pyöräilijöitä. Olet aivan oikeassa. Turvallisuus ennen kaikkea. Mikä on puhelinnumerosi? Minä kirjaan sinun tietosi järjestelmään. Se on 040 123 456 7. Milloin luulet, että pyörä on valmis? Voinko hakea sen jo tänään? Meillä on juuri nyt aika paljon ruuhkaa täällä korjaamolla, joten tänään se ei valitettavasti ehdi. Mutta huomenna iltapäivällä sen pitäisi olla valmis. Minä lähetän sinulle tekstiviestin, kun voit tulla hakemaan sen. Kuulostaa hyvältä. Maksanko minä nyt heti vai vasta sitten, kun haen pyörän? Voit maksaa vasta noutaessa, kun tiedämme tarkan hinnan noista jarruista. Tässä on sinulle kuitti. Pidä se tallessa. Nähdään huomenna. Osa 4. Arjen tilanteet ja palvelut. Keskustelu 12. Naapurin ovella. Moi naapuri. Anteeksi, että häiritsen näin lauantai-iltapäivänä. Toivottavasti en herättänyt sinua päiväunilta. Hei! Ei se mitään, olin juuri keittämässä kahvia. Kuinka voin auttaa? Minulla on pieni ongelma. Yritän koota sellaista uutta Ikean kirjahyllyä olohuoneeseen, mutta huomasin juuri, että minulta puuttuu kunnollinen ristipääruuvimeisseli. Olisiko sinulla ehkä lainata sellaista? Ristipääruuvimeisseli. Odota hetki. Minä käyn katsomassa eteisestä. Minulla on siellä sellainen pieni työkalupakki. Tule vain peremmälle, jos haluat. Kiitos, mutta minä voin odottaa tässä ovella. Minulla on vain sukat jalassa. En halua tuoda roskia ja likaa sinun lattiallesi. No niin, täältä löytyi. Tässä on tällainen malli, jossa voi vaihtaa pään. Se sopii varmaan oikein hyvin noihin huonekalujen ruuveihin. Oi, tuo on aivan täydellinen. Palautan tämän heti huomenna aamulla, kun hylly on koossa. Sopiiko se? Sopii oikein hyvin. Ei tällä työkalulla mikään kiire ole. Onnea hyllyn kokoamiseen. Se voi joskus olla aika turhauttavaa hommaa. Kiitos. Sitä onnea todellakin tarvitaan. Nähdään huomenna.
Keskustelu 13. Ravintolassa. Allergiat. Moi, saisinko kysyä vähän tuosta teidän lounasmenusta? Minulla on aika tiukka erityisruokavalio. Totta kai. Kysy pois. Meillä melkein kaikki annokset voi muokata asiakkaan toiveiden ja allergioiden mukaan. Hienoa. Katsoin tuota kermaista lohipastaa. Voiko sen saada täysin gluteenittomana ja laktoosittomana? Kyllä voi. Me vaihdamme tavallisen pastan tilalle gluteenittoman maissipastan. Ja meidän kermakastike tehdään muutenkin aina täysin laktoosittomasta kermasta, joten sen kanssa ei ole ongelmaa. Kuulostaa todella hyvältä. Osaatko vielä sanoa, onko siinä annoksessa käytetty valkosipulia? Vatsani ei oikein kestä sitä. Tarkistan asian nopeasti keittiöstä. Hetki vain. Joo, siinä lohen marinadissa on vähän valkosipulia. Mutta kokki sanoi, että hän voi paistaa sinulle tuoreen lohipalan ilman marinadia, pelkällä suolalla ja pippurilla. Se olisi todella ystävällistä. Minä otan sen lohipastan. Kiitos. Loistava valinta. Haluatko ruokajuomaksi vettä vai jotain muuta? Ihan tavallinen hanavesi riittää. Kiitos. Selvä juttu. Vesikannun löytyvät tuolta linjastosta ja minä tuon pastan suoraan pöytään, kun se on valmis. Keskustelu 14. Puhelu operaattorille. Asiakaspalvelu. Ville puhelimessa. Moi. Täällä on Matti Meikäläinen. Soitan, koska sain teiltä eilen puhelinlaskun. Ja siinä on mielestäni jokin virhe. Summa on aivan liian suuri. Ikävä kuulla, että laskun kanssa on ongelmia. Katsotaanpa asiaa heti yhdessä. Saisinko sinun puhelinnumerosi? Se on 050 987 6543. Yleensä minun kuukausilaskuni on ollut noin 25 €, mutta tämä uusi lasku on melkein 80 €. Odota pieni hetki, minä avaan sinun asiakastietosi. No niin, nyt näen tämän uusimman laskun. Täällä näkyy, että olet soittanut aika monta puhelua ulkomaille viime kuussa. Tarkemmin sanottuna Espanjaan. Ai Espanjaan? Se ei kyllä pidä paikkansa. En tunne ketään Espanjasta, enkä ole soittanut sinne kertaakaan. Vai niin? Tämäpä erikoista. Täällä on todella pitkiä, jopa tunnin mittaisia puheluita espanjalaisiin numeroihin. Onko mahdollista, että joku muu on käyttänyt sinun puhelintasi? Ei varmasti ole. Puhelin on ollut minulla koko ajan ja siinä on sormenjälkitunnistus. Voitteko te poistaa nuo kalliit puhelut minun laskultani? Koska et tunnista näitä puheluita, minä siirrän tämän asian meidän tekniselle osastolle tutkittavaksi. Se voi olla jokin järjestelmävirhe tai huijausyritys. Minä laitan tämän laskun nyt tauolle, eli sinun ei tarvitse maksaa sitä vielä. Kiitos paljon.
Se on todella suuri helpotus. Lähetämme sinulle sähköpostia heti, kun olemme tutkineet asian. Pahoittelut vielä tästä ylimääräisestä vaivasta. Keskustelu 15. Puhelu verohallintoon. Verohallinto. Maija puhelimessa. Moi. Minun pitäisi tehdä muutos verokorttiini. Tulorajani taitaa ylittyä tänä vuonna. Hei, hoidetaan asia kuntoon. Voisitko aivan ensimmäiseksi kertoa henkilötunnuksesi? Kyllä, se on 2011-4568. Olen tehnyt tänä vuonna aika paljon ylitöitä ja huomasin eilen, että minun nykyinen tulorajani on vain 30 000 euroa. Se ei taida millään riittää loppuvuodeksi. Katsotaanpa sinun tietojasi järjestelmästä. Joo, olet tienannut jo 28 000 euroa, joten raja tulee todellakin pian vastaan. Jos raja ylittyy, loppuvuoden palkoista menee korkeampi lisäprosentti. Kuinka paljon arvioit, että tienaat koko vuonna yhteensä? Laskin kotona, että kokonaistuloni tulevat olemaan noin 38 000 euroa tänä vuonna. Selvä. Minä lasken sinulle nyt uuden veroprosentin tuon 38 000 euron mukaan. Uusi perusprosenttisi loppuvuodeksi on 18%. Kuulostaako se sinusta sopivalta? Kyllä, se kuulostaa ihan loogiselta. Pitääkö minun itse lähettää tämä uusi verokortti työnantajalleni? Ei tarvitse. Nykyään työnantajat saavat uuden verokortin tiedot suoraan sähköisesti meidän järjestelmästä. Tämä astuu voimaan heti huomenna, joten seuraava palkka menee jo tällä uudella prosentilla. No se on todella kätevää. Kiitos paljon asiantuntevasta ja nopeasta palvelusta. Ole hyvä vain. Siinä oli kaikki tällä kertaa. Matti selvisi näistä 15 tilanteesta ja aivan varmasti selviät sinäkin. Asioiden hoitaminen vieraalla kielellä on aina vähän jännittävää, mutta harjoittelu auttaa. Mikä näistä 15 tilanteesta on sinulle kaikkein vaikein tai pelottavin suomeksi? Kirjoita kommentteihin. Ja hei, jos haluat opiskella nämä kaikki keskustelut ja tärkeän sanaston rauhassa, voit ladata videon PDF-oppaan minun YouTube-kaupastani. Kiitos, kun opiskelit minun kanssani tänään. Nähdään taas ensi kerralla.